Kartingin SM-sarja jatkui toisella osakilpailulla Vihdissä. Keli oli lauantaipäivänä oikukas ja aika-ajosta alkaen oli kuljettajilla ja tiimeillä mietittävää viikonlopun säätöjen ja ajamisen kanssa. Seuraavassa Joni Viimanin mietteitä aika-ajon jälkeen. No mä onnistun siinä aika-ajossa hyvin. No se eka ei mennyt ja suunnitelmien mukaan, etten saanut aika-ajossa silloin kun olisi pitänyt. Ja se jäi sit, että olin 7 siinä, mutta sitten seuraavaa lähdin silleen, että ihan niinku pallomielessä ja se oli vissiin aika lähelläkin mitä on kuullut. Mutta ihan tyytyväinen. Kun aika-ajot oli ajettu, oli vuorossa alkuerät. Aika-ajon 4. sija takasi lähtöpaikan 3, joka on sisäreunassa ajatellen ensimmäistä kaaretta. Vihdin pääsuoran päässä on sijoitukset ratkottu monta kertaa heti startin jälkeen, ja niin kävi nytkin. Joo, siinä vähän työnnettiin heti ekaan mutkaan. Mä selvisin sen vielä, mutta siitä vaan putosi takapyörä hiekalle ja siitä ympäri ja keskelle rataa ja sieltä tuli muutama päälle. Mut sit mä pääsin vielä siitä nousee johonkin 13, mutta en mä niinku tyytyväinen siihen ollut. Mitä siinä vaiheessa sitten ajattelee, kun ollaan siinä radalla keolla tulosuuntaan ja sieltä tulee kaveri molemmilta puolelta ohi ja miettii, että hetkinen, tässä on vaan 10 kierrosta jäljellä ennen kuin pitäisi olla taas siellä korkealla, niin yrittääkö siinä olla tilanteen vai iskeekö raiva päälle? No ensin siinä ajattelee, että kun kukaan ei tulisi päälle, niin olisi hyvä. Ja sit niinku tulee silleen, niinku, että menee periaatteessa hermo, että tulee vaan niin kova kuin pystyy. Katsoo mihin se riittää. Toinen alakoira meni sitten huomattavasti paremmin, oli maalissa toinen. Joo, siinäkin olisi ollut mahdollisuudet voittaa, mutta muutama oma virhe ja eikä oikein kulkenut alhaalta se moottori, mutta ihan ok. Kun sunnuntai starttasi, oli ensimmäiseen finaaliin lähtöpaikka 8. Ja kuten uskoa saattaa, heti ensimmäisessä startissa ja ensimmäisessä kaarteessa oli jälleen ohjelma. Ensimmäinen finaali ei oikein mennyt putkeen. Joudut siinä heti lähdössä aikamoiseen kolariin ja tiput joukon puoleen väliin. Joo, siinä oli vähän tapahtumaa. Mä kyllä niin osasin odottaa, että siitä ei pääse ihan puhtaasti läpi. Mut sitten kuitenkin pääsin nousee siitä 7, kun siinä oli oikeasti kuristaa, kun se oli niin tasasta. Toiseen finaaliin sitten starttasit 7 paikalta sisärivi. Oliko se yhtään helppoa? No oli se vähän helpommin, mutta sielläkin tönittiin ja tultiin kylkeen. Siinä pääsin hyvin läpi, että oli joku 5. ehkä ton ekan mutkan jälkeen. Se meni ihan ok. Ja jos kokonaisuutta arvioit tätä viikonloppua, niin mikä on oma arvio se koko viikonlopusta niin vauhdillisesti kuin sitten tuloksellisesti? No mun mielestä vauhti oli ihan ok, että tulos olisi voinut olla parempikin. Sitten siirrytään seuraavaksi Karjalaan Joensuuhun, niin kuinka Joensuun rata sinne sopii? No mä en ole ajanut siellä kuin kerran, mutta uskon, että ihan hyvin. Mitä uskot, että miten siellä sitten käy näiden muiden kilpakumppaneen kanssa, että pakka meni vähän sekaisin, että SM-pistejohdossa ollut Jari Huttunen joutui keskeyttämään kuitenkin molemmat finaalit ja hänelle tuli 0 sitten. Niin, no kovaa kaikki siellä sama menee. Me täytyy itsekin vaan puristaa niin kuin pystyy. Katsoa mihin riittää.